Hyvä. Mennään tämä ensimmäinen keskustelu ja niin kuin muutkin keskustelut niin, että käydään ensin semmoinen minuutti per panelisti lyhyt nosto siitä, että mikä teidän oma näkökulma ja kokemus tähän aiheeseen on. Voitte nostaa kättä tai ottaa sieltä suoraan puheenvuoron. Mä voin aloittaa. Arkkitehdeille, joita edustan, tai arkkitehtitoimistoja, niin tämä on tietysti hyvin merkityksellinen asia siinä mielessä, että se koko liiketoiminta perustuu siihen luovaan tekemiseen, mitä arkkitehtialalla tehdään, ja siinä on haasteena se, että sen mittaaminen tietysti on aika vaikeaa, ja se on tietysti yleinen ongelma luovien alojen puolella, että miten mitataan luovuutta ja sen tuomaan lisäarvoa, arvon tuottamista. Meillä on perinteenä tällä alalla se, että me myydään tunteja, eli aika jännä on se, että joku Oodi tai paraskin omakotitalo myydään tuntihinnalla, vaikka se, mikä siinä se tärkein asia on nimenomaan luovuutta ja sitä ideaa, mikä sen toimintaan liittyy ja esimerkiksi ekologisuuteen liittyy tai käytettävyyteen liittyy tai esteettisyyteen liittyy. Mutta siitä huolimatta se tuntihinta on se, jolla se rakennus toteutetaan. Tämä on sellainen asia, jota me ollaan paljon pohdittu ja pyritään pääsemään siinä eteenpäin. Toinen puoli on se, että kun nämä rakennukset on tehty, viimeisenä muutamana 10 vuotena, niin muutamaksi 10 vuodeksi, mikä on tietysti huono asia, mutta jatkossa toivottavasti 100 tai 100 vuosiksi, niin sen suunnittelun arvo säilyy pitkän aikaa ja sen merkitys säilyy pitkän aikaa. Se rakennus myydään usean kertaan, se rakennus vuokrataan usean kertaan ja sen käytettävyyden merkitys, käyttötapojen muutosten merkitys on hyvin niin kuin suuri asia. Niin tavallaan sen arvonluonnin merkitys siihen, että miten se rakennus toimii tämän elinkaarensa aikana, niin se kasvaa. Ja silloin entistä hullummaksi käy se, jos myydään niin kuin tuntitavarana sitä suunnittelua. Eli kyllä se täytyy saada huomioitua jatkossa entistä paremmin se arvo, joka siihen suunnittelulla tehdään. Ja tästä vielä ihan viimeisenä sanon, että se on myöskin bonus paremman yhteiskunnan ja paremman ympäristön rakentamiseen, kun tavallaan niin kuin siihen kannustetaan, että tehdään parempia rakennuksia myöskin sitten niin kuin tulopuolella, ei pelkästään vain tuntien kautta maksamalla. Kiitos Kalle. Mites Petteri, mikä sun näkökulma tähän arvonluonnin ja mitattavuuden teemaan on? Kiitos, mä jatkan samasta. Tuosta on hyvä jatkaa Kallen puheenvuorosta. Mielestäni niin luova ala tuottaa usein ikään kuin innovaatioita ja sen takia tämä tietysti tämmöinen niin kuin hiekan lapioimistyyppinen hinnoittelu niin ei ole ehkä se oikea siellä. Ja tietysti luovaan alaan kuuluu hyvin monenlaista arvoa ja monenlaista hyvin moniulotteista niin kuin vapaasta taiteesta tämmöiseen raskaan sarjan yritysmuotoiluun. Ja sitten toinen akseli on tietysti niin kuin luovan alan sisällä olevia toimijoita, niin kuin se on hyvin monenlainen joukko. Ehkä tämä tämmöinen merkityksellisyyden nousu on niin kuin nostanut myös tämän luovan alan merkityksen painoarvoa. Eli mun mielestä niin kuin lyhykäisyydessä se liittyy siihen ihmislähtöiseen ajatteluun ja siihen, että katsotaan asioita sieltä ihmisen näkökulmasta ja mikä ihmiselle tuottaa arvoa. Suomessa usein puhutaan niin kuin, ikään kuin menestyspolkuna, innovaatioiden vahvistaminen, innovaation tukeminen, mutta kohta siinä sovelletaan, syntyy sitten tuotteita, palveluita ja brändejä ja muuta vastaavaa, ja siinä meillä olisi ehkä aika paljon tekemistä. Mitattavuus, niin kuin Kalle sanoi, niin on sinänsä haastavaa, koska tämmöisen luovan alan ja sen tekemisen niin kuin se suurin arvo tulee aika pitkällä aikavälillä. Tietysti lyhyelläkin aikavälillä tulee paljon asioita, mutta vasta se iso hyöty syntyy sitten pitkällä aikavälillä. Länsinaapuri tuossa on erinomainen esimerkki siitä, miten innovaatioita sitten sovelletaan, miten niistä rakennetaan tämmöisiä isoja yrityksiä, isoja palveluita, jotka sitten menestyy kansainvälisesti, ja siinä meillä on niin kuin paljon tekemistä. Mutta mä koen, että tässä on niin kuin tämmöiselle ihmiskeskeiselle ajattelulle tulossa niin kuin hyvät ajat ja tärkeät ajat, että se on niin siinä ytimessä, mitä tänä päivänä tarvitaan. Jos miettii vaikka digitalisaatiota, niin digitalisaatio sinänsä ei ole itseisarvo, vaan se hyvä asiakaskokemus tai käyttökokemus, mitä se tuottaa, se on itseisarvo. Mutta tämmöinen. Kiitos. Kumpi sitten Olli? Mikä sun näkökulma on tänään tähän asiaan? No se sopii aika hyvin tähän Petterin jatkoksi.
mä en varmaankaan puhu eduskunnan tai tulevaisuusvaliokunnan näkökulmasta, vaan ehkä enemmän filosofina sellaisesta ikään kuin yhteiskunnallisesta arvonmuodostuksesta. Ja siitä näkökulmasta luovassa taloudessa on kyse, tai sillä on vähän samanlaiset ongelmat ja haasteet kuin vaikkapa tieteellä ja terveydellä. Et tieteessä on perustutkimus ja soveltava tutkimus innovaatioineen, ja se taloudellinen arvo tulee usein sieltä soveltavuuden ja innovaatioiden kautta. Ja se perustutkimus voi näyttäytyä tylsänä, kalliina ja turhanakin. Ja terveydessä on helppo laskea ne toimialojen niin kuin tulokset ja toisaalta sairauksien ja pahoinvoinnin kulut yhteiskunnalle. Mutta niin kuin hyvinvointi, terveys, onnellisuus on myös ihmisarvo. Ja me ei hoideta lapsia eikä iäkkäitä vanhempiamme tai sairaita lähimmäisiä sen takia, että se olisi taloudellisesti kannattavaa tai tuottaisi voittoa, vaan sen takia, että se on niin kuin oikea ja inhimillistä velvollisuus. Niin myös luova talous tietyllä tavalla seisoo tällaisen paljon syvemmän inhimillisen, sivistyksellisen, koulutuksen ja tieteellisen ikään kuin perustan päälle, jos me tehdään todellisia investointeja ja arvonluontia, niin se on jossain siellä syvärakenteessa, missä ne suurimmat investoinnit ja merkittävämmät asiat tehdään. Muuten häntä heiluttaa koiraa tai me kastellaan kukkaa väärästä päästä. Eduskunnassa, tulevaisuusvaliokunnassa tätä asiaa on käsitelty vähän samaan tapaan kuin mitä Petteri äsken sanoi, tavallaan tämmöisen yhteiskunnallisen luovuushypyn näkökulmasta. Meillä on sen verran suuria kiperiä ongelmia ihmiskuntaan sellaisessa tilanteessa, että me joudutaan monesta eri syystä vähän niin kuin arvioimaan hyvinvointia ja onnellisuutta ja koko yhteiskunnallista toimintaa uudestaan. Ja siinä me tarvittaisiin tavallaan uutta ajattelua ja se vaatii sitten myös tavallaan luovilta aloilta ja taiteelta ja koulutukselta ja sivistykseltä aika paljon muutakin kuin sellaista kaupallista elämysteollisuutta tai jotakin sellaista, mihin me ollaan ikään kuin totuttu, mistä rahaa tällä hetkellä tehdään. Me puhutaan paljon syvemmistä, suuremmista murroksista, mitä yhteiskunta kaipaa, missä luovilla aloilla varmasti on ikään kuin oma tärkeä roolinsa. Kiitos. Miten sitten Petri, sä toimit vähintäänkin satojen yrittäjien kanssa ja startup-maailmassa. Miten nämä asiat näkyy siellä ja mitä sä ajattelet? No tietyllä tavalla tähän vähän jatkoksi niin kuin tuosta arvon muodostumisesta tietyllä tavalla monta kertaa, että arvohan syntyy aina saajan perspektiivissä. Ja turhan usein se unohdetaan, se saajan perspektiivi, että minä luon jotain ja se on arvokasta, vaan se tosiaan, että se saaja, miten se saaja kokee sen arvon, niin vaan sitä kautta sitä oikeaa arvoa voi muodostua. Me voidaan tavoitella jotain arvoa, mutta jos se saaja ei koe sitä. Yritysmaailmasta on monta kertaa iso haaste. On idea, jolla kuvitellaan oleva arvo, mutta niin kuin saajan perspektiivissä ei silloin ole arvoa. On sitten luovaa taloutta tai ihan mitä taloutta, niin ei sille synny arvoa, jos se saaja sitä arvosta. Ja tämä on yksi haaste niin kuin siinä, että miten rakentaa sitä arvon muodostumisen ymmärrystä. Tämä on erittäin haastavaa. Monilla yrityksillä vie vuosia ymmärtää se, että mihin se arvo muodostuu ja kuinka iso se arvo on. Ja välttämättä ei aina puhuta rahallisista, vaan muista arvoista voi olla myös. Ja tämä on semmoinen, mitä monta kertaa kun yrityksellä lähdetään rakentamaan tai mitä tahansa, niin unohdetaan se toinen osapuoli. Ollaan vähän yksipuolisesti, me luomme arvoa ja sitten toinen osapuoli ei koe saavansa mitään lisäarvoa. Tämä on mitään parempaa kuin tänä päivänä on. Ja se on tärkeää ottaa. Miten sitä voidaan mitata on erittäin haastava kysymys, koska sehän on niin kuin, monta kertaa se saaja voi olla myös tuntematon siellä aikaisessa vaiheessa. Tämä on ehkä semmoinen mun pitkän yrittäjäuran suurin kokemus ja ehkä oman yrittäjäuran menestys on ollut osana sitä, että ymmärtää, mikä on se asiakkaan saama arvo ja miten hän hyötyy tästä kaikesta. Ja sen niin kuin siihen fokusoiminen ja sen lisääminen. Tämä on ehkä mun aloitussanat tähän näin aiheeseen. Kiitos. Meillä on hyvät näkökulmat yhteiskunnan eri kulmilta nyt mukaan tässä keskustelussa. Jos ajatellaan, että puhutaan luovasta taloudesta ja sitten siellä yritystasolla luovien alojen yrittäjyydestä ja luovasta osaamisesta, millaista arvoa luovalla osaamisella voidaan tuoda yhteiskuntaan ja yritysmaailmaan? No mä voin kommentoida
Sori, mä aloitin tästä huutamaan suoraan. Luovalla alalla ihan samanlaista mahdollista kuin mikä tahansa. Siis siinä mielessä luovat alat vaikuttaa lähes kaikkialla. On se sitten niin kuin ohjelmistoteollisuutta tai vaateteollisuutta tai arkkitehtuuria. Luova ala on niin kuin kaikkialla mukana. Ja ymmärtää se arvo niin kuin, ja mitä se luo siihen lisää. Se on ehkä se suurin haaste, että turhan harvoin luovien alojen ihmiset menevät kysymään saajalta, että miten mä lisään tätä arvoa, miten tämä tekee paremman kuin aikaisemmin oli. Ja kuvitellaan, että otetaan se arvo vaan syntyy, kun mä teen jotain. Tämä on ehkä luovien alojen yksi haaste, että ollaan vähän kamarissa ja tehdään ja sitten esitellään valmista, kun pitäisi matkalla jo mahdollista ottaa mukaan. Petteri ja sitten Kalle. Joo, haastavaa tietysti puhua koko luovasta alasta, niin kuin Olli tuossa alusti, niin taiteella on sitten monenlaisia yhteiskunnallisia merkityksiä ja niin edespäin. Me keskitytään tosiaan yrityksiä ja yritysten kilpailukykyyn ja aika paljon mun kommentit liittyy sitten siihen maailmaan, mutta se arvo on tosiaan niin kuin kaikki kaikessa, ja mä nyt sivusin sitä digitalisaatiota tuossa alustuksessa pikkasen, ja se on musta hyvä esimerkki siitä, että tosiaan itseisarvo ei ole digitalisoida yrityksen palveluita, vaan tuottaa arvoa, joka sitten on helposti niin kuin mitattavissa parempana asiakaskokemuksena tai brändikokemuksena tai jonain tämän tyyppisenä. Tämä nyt on itse asiassa aika iso osa, miksi esimerkiksi palvelumuotoilu on noussut niin isoon rooliin. Ja siinä mä tietysti vähän Petriä ehkä haastaisin siinä mielessä, että erityisesti muotoilussa on näitä metodeja, millä otetaan ne mukaan ne ihmiset siihen dialogiin ja tehdään niin kuin ihmisten lähtökohdista niitä palveluita ja tuotteistuksia, ja se ei ole niin paljon omassa kammiossa tekemistä kuin ehkä joillain osa-alueilla on joskus ollut, mutta kyllä se, niin kuin se kaikki kaikessa on tavallaan niin kuin se vuorovaikutus ja keskustelu nimenomaan sen kohderyhmän ja sen käyttäjien kanssa, ja sitä kautta luoda niitä palveluita, ja siinä on otettuakin isoa loikkiä. Mutta tietysti tästä koko luovasta alasta on niin kuin vaikea puhua kokonaisuutena, koska siinä on niin monia osa-alueita, mutta jos mä nyt pikkasen rajaan sitä siihen, mikä on se meidän fokus, niin näin. Kalle, olen. Joo, se on juuri näin, että tavallaan niin kuin luovien toimijoiden ja luovien alojen sisällä on erilaisia markkinoita, joilla toimitaan, ja erilaisilla markkinoilla se tavallaan tilanne on ihan erityyppinen, että jossain voi olla niin, että on perinteinen malli tehdä kauppaa, mikä on, ja sen muuttaminen voi olla hyvinkin vaikeaa, ja sitten taas toisaalta jossain voi olla kiinni siitä, että jos on liiketoimintakekseliäisyyttä, niin voi luoda ihan uuden tavan toimia siinä vielä muodostumattomassa markkinassa ja tavallaan synnyttää ihan uudenlaista mallia. Eli siinä mielessä niin kun kokonaisuudessa puhuminen yhtenä on aika haasteellista. Mutta kyllä mä niin näkisin tietysti luovien alojen niin roolina sen, että luodaan uudenlaisia ratkaisuja ja uudenlaisia tapoja ajatella ja muutetaan tavallaan sitä, mihin on totuttu, ja sillä tavalla niin kun kehitetään eri liiketoiminta-alueita eteenpäin. Eli kyllä se tavallaan kyseenalaistaminen ja uusien ratkaisujen löytäminen ongelmiin, joita ei välttämättä ole edes vielä löydetty, niin se on semmoista, millä päästään hyvinkin eteenpäin. Mä ehkä vielä tuohon kiinnittäisin huomiota, että tavallaan jos me ollaan niin kuin päästetty syntymään sellaisia alueita, joissa tavallaan mittaaminen on hyvin tämmöistä, niin kuin, arvomittaaminen on hyvin tämmöistä niin kuin, malli, siis tiettyyn kehikkoon muodostunutta ja pysyy tietyissä rajoissa ilman, että siinä pääsee tavallaan niin kuin muodostamaan uusilla luovilla ratkaisulla siihen arvoon, niin kuin, tai siis niin kuin tavallaan hinnanmuodostukseen arvon kautta tai luovuuden kautta lisää arvoa ja muuttamaan tavallaan sitä mittaustapaa, niin silloin meillä on niin kuin se tilanne, että se toimiala ei muutu. Eli jos tavallaan toimiala toimii aina samalla tavalla, vaikka siellä tekisi kuinka hyviä ratkaisuja, niin se ei kannusta tekemään tämmöisiä uusia, parempia ratkaisuja. Mun mielestä niin kuin tulevan talouden ja tulevan niin kuin yhteiskunnan kannalta se, mikä Olli tuossa nosti esille, on hirveän olennaista se, että nämä eri toimialat ja markkina-alueet ovat ketteriä muuttamaan tekemistään ja muuttamaan sitä laskutusmallia tai sitä mittaustapaa, jotta
siellä syntyy niitä uusia ja luovia ratkaisuja. Eli annetaan tietyllä tavalla tilaa siihen, että se hinta pystyy muodostumaan niin kuin uusiin ratkaisuihin kannustavasti. Ja tämä olisi minusta niin kuin myöskin ihan niin kuin politiikkatasolla kannustavan yhteiskunnan ja niin kuin uusiutuvan yhteiskunnan tapa toimia. Jos me jäädään siihen, että tavallaan kaikki säilyy sen takia, että meidän niin kun rakenteet on jäykkiä, niin säilyy se ennallaan, niin silloin me ei myöskään uusiuduta eikä pysytä yhteiskuntana maailman kärkiyhteiskuntien joukossa. Olli. Joo, komppaan tuosta Petteri ja Kalle siinä, että tavallaan ensimmäinen haaste meillä on todellakin se rajaus ja määritelmä, että mitä me oikeastaan tarkoitetaan. Se on jotenkin niin kuin vaarallinen sana, se luova talous. Toisaalta se viittaa tiettyihin toimialoihin, jotka lähtee sieltä taiteesta tai sieltä ytimestä, mutta moni muukin toimiala lasketaan sinne luovaan talouteen. Toisaalta niiden jos me lasketaan taloudellista arvoa yhteiskunnassa tai sitä ikään kuin, niin siellä on paljon kuljetusliikkeitä ja vartiointiliikkeitä ja siivousliikkeitä, jotkut muut, jotka ikään kuin myös ovat alihankkijoita sille kokonaisuudelle, joka jos luova talous poistettaisiin, niin poistuisi ikään kuin sekin. Eli se on valtavan monialainen ja monen eri määrityksen kautta ikään kuin rajattua, ja toisaalta voi kysyä niin, että onko se sittenkin jotain sellaista, mikä on kaikilla yrityksillä ja organisaatioilla. Voiko olla joku yritys ja organisaatio, joka ei ole luova? Niin mä vähän ihmettelen, jos pystyy. Ja siksi se myös tuottaa paljon erilaisia, niin kuin tässä on paljon puhuttu siitä ikään kuin asiakkaasta tai saajasta, että se tuottaa paljon erilaisia funktioita ja hyötyjä ja arvoja ja hyvin erilaisia eri lähtökohdissa oleville tahoille ja ihmisille. Mutta toisaalta niin kuin, ei voi niin kuin unohtaa sitä, että kun me puhutaan luovasta taloudesta, siinä on sana talous, silloin se tarkoittaa rahaa. Että jos me puhutaan, että tuetaanko sitä tai kuinka merkityksellinen se on, niin se usein myös palautuu siihen, että ei niitä yrityksiä ole olemassa, jos ne tuota niin kuin plussaa viivan päälle. Eli kyse on hyvin pitkälti myös bruttokansantuotteesta ja sitten siitä yrityksen omasta kannattavuudesta. Ja mä niin kuin vertasin tuossa aikaisemmin siihen tieteeseen ja hyvinvointiin, niin tällä hetkellä ollaan paljon keskusteltu tulevaisuusvaliokunnasta nimenomaan hyvinvoinnista ensin, tavallaan bruttokansantuotteesta, kun sillä mitataan sillä rahalla. Kaikki niin kuin rahalla mittaaminen on tosi helppoa. Mutta jos katsotaan, että bruttokansantuote nousee, niin varsin usein voi käydä niin, että hyvinvointi laskee. Tai hyvinvointi voi nousta, vaikka bruttokansantuote laskee. Myös luovuus lienee tämmöinen ilmiö, että se, ei, niin kuin, se nousee ja laskee riippumatta siitä, miten käy ikään kuin se rahavirran. Siihen tarvittaisiin paljon muita mittareita ja semmoista syvällisempää ymmärrystä, mutta valitettavasti meidän tarkimmat mittarit ja ne mittarit, mihin politiikka ja päätökset niin kuin perustuu, ne on usein rahaa, niin yrityksissä kuin yhteiskunnassa. Tämä on kiinnostavaa ja nimenomaan tuo näkökulma, että millä vaikuttavuutta meidän pitäisi mitata ja mitä kaikki elementtejä siihen liittyy. Mutta Petri, sulla oli vielä tähän. Joo, no Petteri oli tuossa sekaksi, mutta mä voin täällä vaan tekstiä katsoa, että arvo voidaan ymmärtää hinnaksi. Yleensä arvon väärä mittari on raha. Eli siinä mielessä, että raha niin kuin on vaan se vaihdannan muoto, mikä siinä tapahtuu. Että se arvo on, niin kuin voi olla jotain ihan muuta, se voi olla helppoutta, se voi olla käytettävyyttä, se voi olla kaikkea. Ja sitten se raha on se, millä se arvo niin kuin vaihtaa vaan niin kuin paikkaan. Ja pitäisi niin kuin ymmärtää juuri siinä, ja se meni monta kertaa, kun aikaisen vaiheen yrittäjän kanssa, ne ei ymmärrä, mitä arvoa ne. Ne ymmärtää, että mä saan tästä näin paljon rahaa, mutta mä en ymmärrä, mitä hyötyä mä synnytän siinä saajassa. Että yritys toimii tehokkaammin, siellä on parempi henki, se on motivoituneempi. Nämä on kaikki niin kuin semmoisia niin kuin vähän eri tavalla eri aloista riippuvia niin kuin mittareita. Että semmoista yhtä mittaria niin kuin siihen arvoon ei suoraan ole. Ja se raha on se huonoin mittari siinä, koska yleensä se on vain niin kuin subjektiivinen käsite, koska se sama asia voi synnyttää erilaisen arvon eri saajissa. Ja silloin pitäisi ymmärtää, että millaisen arvo se saaja tosiaan saa. Et toiselle, niin kuin Kalle kertoi, niin toiselle niin kuin arkkitehtuuri voi olla ihan, että se pitää vaan olla halpaa, ja toiselle se arvo, että se luo jotain pysyvää ja näkyvää. Petteri ja Kalle. Joo, tuosta hyvä jatkaa. Mä itse asiassa just edellisessä esityksessä olin kehitellyt tällaisen arvovaan. Se oli tällainen maailman ensi-ilta. Mä mietin sitä usein, kun mä oon mennyt yrityksiin tai keskustelen yritysten kanssa, niin siinä on nimenomaan tästä, mistä Petri puhui nyt. Että helposti niin kun
sä katsot sitä kohtaa yrityksessä, missä eurot kilisee ja suuntaat kaiken energias ja rekrytoinnit ja johtoryhmän agendat sun muut sinne. Ja silloin sulla jää helposti se varsinainen arvo luomatta. Se on tavallaan se myyminen ja se tilanne, milloin sä ikään kuin muutat sen luodun arvon rahaksi. Mutta se ei tavallaan, no tietysti myyminen tuottaa arvoa ja niin edespäin, tämä on vähän mustavalkoinen kärjistys, mutta kuitenkin se on hirveän olennainen kohta, että se arvonluonti ja sitten se muuttaminen ikään kuin hyödykkeeksi tai rahaksi, niin ne on tasapainossa, mutta se on usein niin kuin yrityksissä tämä vaaka on kallellaan johonkin suuntaan. Startupeissa ja hyvin innovatiivisissa yrityksissä voi olla niin kuin toiseen suuntaan kallellaan. Luodaan pelkästään arvoa, mutta sitä ei saada oikein niin kuin tuotteistettua tai muutettua rahaksi tai pyöritettyä sitä yritystä tai käynnistettyä sitä kunnolla, että sekin on mahdollista, mutta vielä useimmin se on niin päin, että kaikki on ikään kuin sen myyntinappulan alla ja se arvo jää luomatta. Ja sitten mitä se arvo on, niin se voi olla tosiaan niin kuin hyvin, hyvin monenlaisia asioita, mitä tuossa Petrikin sivusi. Entistä enemmän ne on semmoisia merkityksellisiä asioita ihmisille, koska ihmiset pystyy niitä vaatimaan ja yritykset nousee ja laskee niin kuin sen mukaan, miten niistä pidetään tai miten niitä suositellaan. Että semmoinen niin kuin ihmisten verkostot on nykyään niin iso muutosvoima, että ne pystyy jo niin kuin puristamaan yrityksiä kääntymään oikeaan suuntaan, mikä on mun mielestä niin kuin viimeisinä vuosina, viimeisen 5 vuoden aikana ollut niin kuin ilmiselvää. Ja yritysten pitää oikeasti tuottaa sellaista arvoa, mikä ihmisille on niin kuin tärkeää ja oikeaa. Sitten vielä lyhyesti tuosta niin kuin luovan. Mä kutistan tämän mun luovuuskeskustelun pikkasen niin kuin tähän omaan domeiniin, koska mun on helpompi puhua siitä, että jos mä koko ajan puhun koko luovan alan niin kuin leveydestä, niin mun on vaikea niin kuin sanoa siitä oikeastaan mitään niin kuin sitä yhdistävää, mutta mä oon aina kokenut, että mä oon siis teollinen muotoilija, että se mun rooli erilaisissa projekteissa ja toiminnassa on ollut tämmöinen ylevä ihmisyyden puolustaminen, että mä oon ollut siellä teknologian ja muun välissä pitämässä huolta siitä, että sen niin kuin loppukäyttäjän tai asiakkaan niin kuin toivomukset ja vaatimukset ja halut tulee otettua huomioon. Oli kysymys sitten niin kuin Nokian jättiläismäisestä projekteista, missä oli 350 insinööriä. Tai sitten muut tämmöiset systeemisemmät ongelmat, missä niin kuin taustalla usein kaikenlaisia arvovaltataisteluita ja muita vastaavia. Sen takia nämä usein on aika hankalia. Ja sitten kuitenkin niin kuin asiat pitäisi miettiä sieltä ihmisten lähtökohdasta, että mitä arvoa sinne ihmisille tuottaa. Et siinä on niin kuin muotoilulla luovalla alalla niin kuin paljon metodiikkaa ja prosesseja ja toimintatapoja, millä saadaan se ihminen käyttäjä sitten keskiöön. Ja sitä kautta niin kuin katse pysyy pallossa ja jopa poliittiset arvovaltataistelut joskus ja vastaavat niin kuin pystytään sitten ehkä niin kuin tavalla tai toisella ohittamaan ja keskittymään oikeasti siihen ytimeen. Mutta olen aina nähnyt tämän muotoilun ikään kuin tämän asioiden katsomisesta ihmisen näkökulmasta ja sen arvon, mitä sinne tuotetaan. Ja tosiaan kun arvoa syntyy, niin jossain vaiheessa se muuttuu sitten rahaksi, mutta se raha ei ole se ikään kuin lähtökohta. Jos siihen katsoo, niin silloin yleensä helposti jää se varsinainen arvo luomatta tai se jää vähän puolitie. Kiitos. Kalle ja sitten Olli. Joo, minusta tätä niin kuin ongelmatiikkaa konkretisoi oikeastaan ihan hyvin taas meidän alalta oleva esimerkki. Siis kysymys on tietysti siitä, että luodaanko me arvoa yritykselle, asiakasyritykselle vai yrityksen asiakkaalle. Ja siinä on aika iso ero, että se tavallaan yrityksen prosessien muuttuminen tai sen tuottojen kasvaminen tai joku tämmöinen niin saattaa olla tietysti niin kuin nopeasti ajateltuna tavoiteltava asia, ja se näyttäytyy rahana, kun sitten taas se yrityksen asiakkaan hyöty on pitkäjänteisempää yleensä. Ja tästä minusta hyvä esimerkki on rakentamisesta kaksi eri rakennustapaa. Toinen on se, että tällä hetkellä tehdään hyvin paljon vuokra-asuntoja sijoittajille, eli rakennetaan kerrostaloja, joihin tulee paljon pieniä vuokra-asuntoja, ja ne rakennukset tai asunnot omistaa asuntosijoittajat, ja sitten niihin tulee vuokralaisia, ja siinä on niin kuin keskeinen näkökulma se, että se tuottaa nopeasti rahaa tälle rakennuttajalle ja niille sijoittajille sitten pitkäaikaista hyötyä, mutta se on niin kuin tavallaan se arvo nähdään siinä rahassa hyvinkin pitkälti. Ja sitten toinen asuntorakentamisen ääripää, tai oikeastaan vuokra-asuntorakentamisen ääripää on tämä Finlandia-ehdokkaana, arkkitehtuuri Finlandia-ehdokkaana ollut
Kotkan kauppatorin varressa oleva vuokratalo, joka on perheen omistama rakennus, ja se on rakennettu pitkäaikaisille vuokralaisille. Siinä on perheasuntoja, se on erittäin huolella tehty ja kaunis rakennus, jossa on myöskin niin kuin erittäin laadukkaita asuntoja ja kaikin puolin semmoinen niin kuin pitkään kestämään rakennettu rakennus, joka tuottaa niille asukkaille hyvää elinympäristöä siinä rakennuksessa. Ja tavallaan minusta tässä on niin kuin ne kaksi eri ääripäätä. Toinen tuottaa nopeata tuottoa, eikä niille asukkaille, vaan niille sijoittajille, ja sitten taas toinen tuottaa niin kuin pitkäaikaista hyvää näille asukkaille, ja se perhe toki saa siitä tuottoa, mutta se ei ole sellaista nopeata eikä hektistä. Luovilla aloilla on niin monta eri mittaustapaa, mutta mä niin näkisin, että tämmöinen pitkäaikaisen hyödyn ja pitkäaikaisen tuottavuuden hakeminen on selvästi kestävämpää, luo yhteiskunnan kannalta niin kuin parempaa lopputulosta. Kiitos. Olli. Joo, oikeastaan mä pyysin sen puheenvuoron lähinnä sen takia, että jää semmoista käsitystä, että mä puolustan sitä rahaa. Raha on munkin mielestäni huono mittari kuvaamaan, mutta se on käytännössä lähes ainoa sellainen objektiivinen mittari, mitä selkeästi käytetään silloin, kun vaikka yhteiskunnallisia voimavaroja ja resursseja pistetään jonnekin, niin raha on niin kuin objektiivinen ja yleisesti käytössä oleva mittari. Ja on hyvin vaikeaa, enkä mä ole löytänyt niin kuin sellaisia mittareita, mitä pystyttäisiin selkeästi käyttämään jossakin päätöksenteon tukena, jotka perustuisi jonkunnäköiseen muihin, jos ei sitten lähdetä ikään kuin näihin tällaisiin funktionaalisiin se asiakasnäkökulma on taatusti niin kuin oikea suunta ja yksi ratkaisu tähän asiaan, mutta miten sitä voidaan mitata, niin mä en osaa sanoa niin laajasti tai objektiivisesti, kun se on vähän yksilöllinen asia. Mutta siis, että raha on huono mittari, mutta todella vaikeaa nähdä, mikä muu mittari voisi syrjäyttää sen, tai miten edes sitä voitaisiin täydentää jollakin muulla. Petteri ja Petri. Joo, aika paljon niin kuin, monet yritykset tosiaan niin kuin digitalisaation ensimmäisen aallon jälkeen panostaa asiakaslukemuksen parantamiseen, ja esimerkiksi sen mittaaminen on kohtuullisen yksinkertaista, ja sitten myöskin tämä niin kuin henkilöstötyytyväisyyden, asiakaskokemuksen, asiakastyytyväisyyden niin kuin suhde yrityksen menestykseen on myös aika ilmiselvä usein. Ja sitten yksi mittari, mitä Suomessa ei juurikaan käytetä, mutta taas missä länsinaapuri on hyvin pitkällä, niin on tämä tämmöinen ikään kuin brändin haluttavuuden ja kiinnostavuuden ja ajankohtaisuuden ja merkityksellisyyden niin kuin mittaaminen, joka myös on itse asiassa ihan kohtuullisen yksinkertaista, mutta mä luulen, että sitä hyvin, hyvin harva Suomessa tekee. Että se on myös ehkä semmoinen niin kuin kulttuurikysymys siirtyä puhtaasti perinteisistä niin kuin ikään kuin tuotantotaloushenkisistä mittareista tämän päivän mittareihin, jos on sitten uudenlaista sisältöä. Ja siinä mielessä mä oon kyllä vuoden varma, että se hyvä, mitä näissä ikään kuin uusissa mittareissa saavutetaan, niin sitten kumuloituu rahana tai hyötynä loppujen lopuksi. Mutta se on ehkä sellainen kulttuurikysymys, mihin investoidaan, minkälaisiin mittareihin ollaan totuttu ja minkälaisella aikavälillä. Petri. Joo, tässä on tyypillisesti, kun unohdetaan se, että yritykset on niin kuin elinkaaressa eri vaiheissaan, ja tyypillisesti sitä saa, mitä mitataan, eli mittarithan on tyypillisesti vain liikejohdon työkaluja. Eli mihin suuntaan me halutaan viedä tätä niin kuin liiketoimintaa tai tätä yritystä, sen takia siellä käytetään monta kertaa rahaa. Me tehdään tuommoinen 30 sijoitusta tänä vuonna aikaisen vaiheen yritykseen. Meillä ei ole raha missään mittarina. Me käytetään muita mittareita siihen, koska niin kuin aikaisen vaiheen yrittäjä, kun lähtee tekemään, niin se raha on niin kuin sekundäärinen, koska sä et siinä kohtaa vielä ymmärrä sitä arvoa. Myöhäisemmässä vaiheessa selkeästi tulee, silloin kun rupeaa olemaan miljoonia liikevaihtoa, niin se raha on oikea mittari, koska se niin kuin ei ole enää luomisvaiheessa. Et yrityksen synnyttäminen on kuitenkin ihan niin kuin luovaa taloutta, että se on jonkun uuden luomista pääsääntöisesti. Joskus tietenkin kopioidaan jotain vanhaakin, mutta tosiaan se on uuden luomista ja silloin niin kuin se raha monta kertaa ohjaa sen yrityksen täysin väärin toimenpiteisiin,
kun se esimerkiksi juuri, että kummoista asiakasarvoa, miten asiakkaat näkevät meidät. NPS, Net Promoter Score, tämän tyyppisiä, että miten ne kokee meidän palvelumme. Tuoko se lisäarvoa, kenelle se tuo siellä yrityksessä lisäarvoa. Ja sitä kautta niin kuin syntyy sitten se jossain kohtaa se arvo siihen, mutta aikaisessa vaiheessa se raha on kyllä niin kuin vaarallinen mittari siihen, koska se ohjaa ne yritykset tekemään vääriä päätöksiä. Kiitos näistä keskusteluista. Meillä aika alkaa olla loppusuoralla. Otetaan jokaiselta teiltä vielä oma kommentti, näkemys, top 1 tai 3 asiaa. Mitä nämä asiat tarkoittaa yritysten kannalta ja mihin pitäisi tarttua? Oli ne sitten niin kuin yritysten, yhteisöjen, ihmisten, näin. Aloitetaan vaikka Ollista. No, mä totein, että se rahan valta korostuu liikaa. Ja minusta kuuntelin noita muiden kommentteja, niin siellä yrityksen tasolla, asiakkaan tasolla, ikään kuin kentän tasolla niitä mittareita on vaikka kuinka paljon arvioimaan jonkun asian menestyksekkyyttä tai tärkeyttä tai niin edelleen. Mutta tilastokeskuksen tasolla, valtakunnan tasolla, kun niitä asioita niin kuin objektivisoidaan ja ikään kuin muutetaan sellaisiksi suuriksi ilmiöiksi, niin miten noita, mitä te äsken sanoitte, saataisiin ikään kuin sinne? Että ne olisi myös jollakin tavalla kuvaamassa meidän luovan talouden kansallista tilaa, eikä vaan sen yrityksen tai jonkun ryhmän tilaa. Kiitos. Kalle, minkä toiveen tai vinkin antaisit? No oikeastaan tämä on tämmöinen niin kuin enemmänkin aikaa tarkisteleva kommentti. Eli onko meidän aika tällä hetkellä sellainen, jossa ollaan tavallaan lähdössä siihen, että nähdään, että on niin suuria ongelmia ja niin isoja tarpeita yhteiskunnan kehittämisessä, että se ei enää olekaan niin, että ihan täysin vapaa markkina ratkaisee kaikki ongelmat, vai tarvitaanko muunkinlaisia mittareita ja tarvitaanko muunkinlaisia olettamuksia, joiden mukaan pitää saada yhteiskuntaa rakentumaan. Ja mikä on sitten se mekanismi, jolla se toimii, jos tämän tyyppiseen ollaan siirtymässä. Että nämä kiusalliset haasteet, vai mikä se on se oikea termi, mitä maailmassa on, niin ne on muuttamassa kyllä ihan selkeästi tällä hetkellä tämmöistä perusparadigmaa yhteiskunnassa. Se liittyy myös tähän luoviin aloihin, koska sieltähän niitä ratkaisuja myöskin syntyy, tai luovaan ajatteluun yleisesti ottaen. Kiitos. Sitten Petteri ja Petri vielä. Joo, minulla on oikeastaan 2 asiaa. Yksi on mun mielestä olisi hienoa, jos mietittäisiin ikään kuin sen ainaisen, siis on hienoa, että Suomi on innovatiivinen kansakunta, mutta minusta olisi vielä hienompaa, jos olisi innovatiivinen kansakunta, joka soveltaa niitä myös niin kuin kiinnostavasti ja kohtuullisen tehokkaasti. Ja se on se palikka, mikä meiltä nyt ehkä kaipaisi vähän lisää paukkuja ja tekemistä. Se on niin kuin kohta 1. Ja se toinen kohta liittyy tähän arvontuottoon. Siis tämä on niin kuin kulttuurillinen kysymys usein yrityksissä, olemassa olevissa yrityksissä, että millaisella mekanismilla niitä on johdettu ja millä lailla ollaan päästy eteenpäin. Ja niin kuin maailman kääntyessä globaaliksi, niin se mekaniikka ja se aiheuttaa niin kuin aika ison tämmöisen muutoksen, jossa niin kuin pitää keskittyä toisenlaiseen arvontuottoon, joka ei ole ehkä niin suoraviivasta. Ja siinä on niin kuin luovalla osaamisella paljon tekemistä, mutta mulla ei ole siihen mitään lääkettä, miten se nopeasti tapahtuu, mutta me koitetaan omalla pienellä toiminnallamme nakertaa sitä jostain kulmasta ja puhutaan siitä arvosta nimenomaan, mitä se luova osaaminen sitten niin kuin strategisena tekemisenä tuo siihen yritystoimintaan vähän laajemminkin. Miten ymmärretään tulevaisuuden muuttumista, mikä se oman rooli siellä on ja miten erottaudutaan niin kuin globaalisti niin, että ollaan kilpailukykyisiä ja kiinnostavia siinä omassa alueessa. Kiitos. Ja Joo, ehkä niin kuin enemmän palaan sinne juuri, ja tietysti on niin kuin kuulijoille, että älkää pelätkö kysyä sitä arvoa. Että mikä se saajalla on se arvo, mitä tämä luo sille, mitä tämä synnyttää siellä. Se on niin kuin tyypillinen niin kuin pelkotila suomalaisella. Että ruotsalaiset, kun me mainitte heitä, niin he on rohkeampi lähteä kysymään, he lähtee keskustelemaan asiasta. Suomalaiset niin kuin tekee jotain ja sitten kuvitella, että se synnyttää arvoa vaan saajassa, vaan pitäisi mennä lähteä kysymään siltä, että miten tämä voi olla parempi, miten mä tuotan sulle maksimaalisia, paljon parempaa arvoa kuin nykyään tuotan. Tämä on ehkä viesti kaikille kuulijoille. Kiitoksia. Tähän on loistavaa päättää. Kiitos Olli Hietanen, Kalle Euro, Petteri Kollinen ja Petri Lehmuskoski tästä keskustelusta.